Ja sen takia, hyvät ystävät, me ollaan teidän edessä jakaaksemme teidän kanssanne 2 kirjettä 2 eri nuorelta. Heistä ensimmäinen kertoo kokemuksiaan 2030-luvulta. Olen 15-vuotias tyttö. Isäni adoptoivat minut samana vuonna, kun avioliitto muutettiin sukupuolineutraaliksi. Tätini mukaan joskus ennen vanhaan ajateltiin, että lapsella olisi oikeus sekä äitiin että isään. Isieni mielestä se oli tosi väärin ja paha ajatella niin. Koulussa yritin joskus kysyä, millainen on äiti ja miltä se tuntuu, kun äiti rakastaa. Opettaja sanoi, ettei äidillä ja isällä ole eroa, mutta iltaisin minua itkettää, kun ajattelen kavereitani, joilla on äiti. Opettajan mukaan jokainen, joka uskoo vanhoihin ja homeisiin arvoihin, on yhteiskunnan vihollinen. Pari vuotta sitten näin, kun välitunnilla 2 kristittyä, joita oli jo pitkään kiusattu, hakattiin. Olivat tunnustaneet kannettavansa jotain perinteistä avioliittokäsitystä tai jotain vastaavaa. Sen jälkeen koulu laittoi heidät kurssille, jossa opetettiin suvaitsevaisuutta. Mutta sitten paljastui, että syy oli heidän vanhemmissaan, jotka henkisesti pahoinpitelivät lapsiaan opettamalla perinteisiä arvoja kotona. Sosiaalityöntekijät ottivat sitten tytöt huostaan ja heidät adoptoitiin homoperheeseen. Tyttöjen vanhemmat ovat kuulemma nykyään vankilassa. En uskalla puhua näistä asioista kenellekään. Isäni sanovat aina, että kaikki eri mieltä olevat ovat pahoja ja puoli-ihmisiä. Koulussa ilmiannetaan kuraattorille kaikki, joita epäillään suvaitsemattomiksi. Tätini mukaan joskus ennen vanhaan oli joku sananvapaus, että saa olla eri mieltä. Tuntuu oudolta. Ja että avioliitolla on joskus tarkoitettu sitä, että minulla olisi ollut oikeus isään ja äitiin. En ymmärrä ja hävettää se äitijuttu, kun mua itkettää. Isäni eivät antaisi anteeksi, jos tietäisivät. What a load of shit. Yeah.